Crash Bandicoot-tasolukka seikkailut olivat aikoinaan PlayStation-konsolien lähes suurinta herkkua. Naughty Dogin luova Crash-hahmo oli vauhdikas pleikkasankari, joka luotiin alkojankin näyttäväksi 3D-tasoloikiksi, jopa vähän Sonicin kilpailijoksi. Ja hyviä ne olivatkin, etenkin Ysärillä. Mutta aika entinen on aikaa entistä, eivätkä Crashin vanhat kikat toimi ihan täysin nykyajassa. Kolmen ensimmäisen Crashin remasteroitu nykyaikaan on näitä toteutettu vähän kaksijakoisesti. Ne ovat uskollisia alkuperäisille peleille, mutta liiankin. Parinkymmenen vuoden takainen pelimekaniikka, kun ei oikein toimi enää ihan sellaisena nykypäivän sliipatummassa ympäristössä, niin remasteroinnit voivat myös turhauttaa ja ärsyttää. Crash-trilogian peleissä kikkaillaan oivaltavasti tasoloikkien perinteelle. Kuvakulmat vaihtelevat klassisesta sivukamerasta joka puolelle, ja hahmot kiitävät milloin kamerasta pois, milloin kohti. Pintapuolisesti kentät ovat putkimaisia, mutta tarkemmin tutkiessa huomaakin, että piilotettuja salaisuuksia piisaa vaikka miten, samoin kuin vaaroja ja ansoja. Crashin tai hänen sisarensa kokon elämä ei ole helppoa, ei todellakaan. Eikä etenkään silloin, kun tasoloikunnan osumatunnistus jäkkii. Remasteroinnissa kuolema koittaa usein yllättäen, kun viholliset niittävät Crashin, vaikka tila näyttäisi olevan vaikka miten. Hyppelyissä puolestaan ärsyttävät ilmaavat kontrollit ja pikkutarkat loikat. Henki lähtee kerrasta, ja haasteita joutuu hinkkaamaan ja hinkkaamaan aina vain uudestaan, etenkin kun Crashin sijaintia on joskus vaikea hahmottaa, etenkään vauhdissa. Usein peli tuntuu suoraan sanoen epäreilulta ja turhauttavalta. No, tätähän Crash oli alkujankin. Jos aika ei ole kulunut muistoja, niin fiilis tuntuu varmasti hyvin samanlaiselta. Mutta kultautuneet muistot tai nykypäivän tuntumaan tuttunut ohjauskäsi voivat olla kovan paikan edessä. 20 vuotta sitten 3D-tasoloikkien design oli vielä alkutekijöissään, mikä kyllä näkyy ja tuntuu. HD-versiointiin olisi lisäksi kaivannut vähän enemmän panostusta tekniikkaan, sillä pelit eivät näytä kovin 2017 tasoisilta edes remasterintalaseilla katsottuna ja ruudun päivityskin on lukittu 30. Mutta eipä se. Kyllä nämä ovat silti yhä hyviä pelejä, etenkin kun maistelee tekijätiimin mielikuvituksen lentoa, yllättävyyttä ja jopa hulluutta. Parhaimmillaan fiilis pelatessa on iloisen odottava ja hyvän tuulinen. Ja kyllähän Crashit ovat tärkeä osa konsolipelaamisen historiaa, johon kannattaa tutustua.